Mitä helvettiä? Tässä on jo sopiho. Täällä on mainittu ryhmä vielä. Jäi vissiin. Jätin yhden suplit myöskin paskansi alle, niin sinne alas. Tässä on vihu. Se on minä. Sä oot siinä. Pingillä liikettä. Tulee uusi OP ihan just. Nyt. PRP. Pustetaan sinne eteellä, otetaan pois. Hyvä. Tapan täältä 3. No. Ja tuolla varmaan se... Jäi. Tuolla on observe-markerilla varmaan kärri. Pande, kato täällä, on jeesu. Pingli vissiin 1 viho. Tapas ämpäri.